mitäpä eivät vanhemmat tekisi lastensa puolesta, kuten vaikka muuttaisi lasten harrastuksen ja unelman perässä ensin Kajaanista Ylivieskaan ja sieltä edelleen Poriin. Tällainen on Ässien tulevaisuuden lupauksen Lenni Hämeenahon tarina. Koko viisihenkinen perhe on kulkenut hänen ja Veikka-veljen kiekkoharrastuksen perässä. Oli kyllä hyvä ratkaisu, että tänne tultiin ja just hyvä, että koko perhe muutti, niin helpotti kyllä paljon sitä, että tuli vähän isompaan kaupunkiin ja uuteen seuraan ja kouluun, niin helpotti paljon, että oli koko perhe mukana. Koko perheen elämää mullistavia päätöksiä ei olisi ollut mahdollista tehdä ilman kaikkien suostumusta. Ja on siihen tarvittu myös joustoa ja säätöä vanhemmilta, Jarmolta ja Mallulta. Enemmän se on silti antanut kuin ottanut. Silloin saatiin asiat järjestyä sillä, että mun ja Mallun työkuviot järjestyi ja päästiin mukaan. Että helpotti varmasti poikien ja meidän huolta sitten, että jos versus, että olisivat mennyt keskenäistä johonkin pelaamaan. Kun me on perheenä tehty tätä sieltä niin kuin koko ajan, niin kyllä se sitten oli, että halutaan olla mukana ja ollaan oltu kyllä tyytyväisiä, että on meillä ollut hieno reissu tässä poikien kanssa. Nyt 18-vuotias Hämeenaho on vasta viime aikoina todella ymmärtänyt, mitä hänen vanhempansa ovat uhranneet. Lähtö omasta kodista, omilta juurilta, kohti uutta ja tuntematonta. Aika nuori oli, niin ei se ehkä silloin ollut se ajatus tai ymmärrys siitä, että aika iso ratkaisu tehtiin, että kaikki muuttaa ja just on se tuki siinä lähellä koko ajan. Niin kyllä jälkeenpäin ikää tullut, niin osaa arvostaa ja antaa kiitosta siitä paljon, että kaikki tuli, niin tosi iso juttu varmasti omaltakin kannalta. Vuosien työ kantaa hedelmää. Hämeenaho on tällä kaudella murtautunut SM-liigaan Ryminällä. Hän ei ole pelkästään ikäluokkansa huippuja Suomessa, vaan myös Ässien koko liigamiehistön parhaita pelaajia. Tässä tarinassa ei ole kuitenkaan kyse siitä, että vanhemmat odottaisivat saavansa jotain takaisin. Päinvastoin, pojat saavat olla poikia. Eikä heistä ole koskaan yritetty väkisin leipoa mitään tulevaisuuden NHL-miljonäärejä. Ei niin kuin ole kasattu pojillekaan niitä paineita, että teillä on pakko sitten menestyä ja pärjätä ja olla. Et se on vähän ollut, että jos teillä on intoa ja haluu ja haluatte tehdä töitä sen eteen, niin sitten mennään ja katsotaan, mihin se riittää. Jos kaikki menee hyvin, voi kyllä riittää hyvinkin pitkälle. Ensi kesän NHL-draftissa Hämeenahoa pidetään varmana varauksena. Kuka tietää? Ehkä perheen seuraava osoite onkin sitten hieman kauempana. Pojat on muuttanut nyt tässä omille elokuun alusta, että et siinäkin on opettelu. Et katsotaan, jos maa vaihtuu, että mitä sitten tehdään.